Polttava kysymys on kampanja aikamme vakavimman uhan torjumiseksi. Ilmastonmuutos uhkaa tappaa joka 3. eläinlajin sukupuuttoon. Altistaa miljardeja ihmisiä lisää nälälle ja janolle. Sekä ajaa ennennäkemättömän määrän ihmisiä ympäristöpakolaisiksi. Maapallon keskilämpötilan noustessa saamme sanoa hyvästit koralliriutoille, Amazonin sademetsille sekä nousevan merenpinnan alle hukkuville valtioille. Ilmastokatastrofi voidaan vielä torjua, mutta aikaa on korkeintaan 10 vuotta. Onneksi ratkaisuja päästöjen huomattavaan leikkaamiseen on jo olemassa. Nyt nämä toimenpiteet on toteutettava käytännössä. Siksi tarvitsemme lain. Ilmastolain. Kansalaiset 17 Euroopan maassa, Espanjasta Suomeen, vaativat kansanedustajan säätämään lain, joka velvoittaa ilmastopäästöjen vuosittaisiin leikkauksiin. Iso-Britannian esimerkki kannustaa. Siellä ilmastolaki on jo tullut voimaan kansalaisten aktiivisuuden ja paikallisen polttava kysymys -kampanjan ansiosta. Lain aikaansaamiseksi tarvitsemme sinun apuasi. Tarkemmat ohjeet löydät osoitteesta www.polttavakysymys.fi. Yhdessä toimimalla voimme saada lain aikaiseksi ja päästöt laskuun Suomessa, Euroopassa ja maailmassa. Toimin! Maapallolla ei ole aikaa odottaa. Kiitos.